Ja niin, tässä Kurosawa-kuukauden viimeisessä arvostelussani käsittelyyn pääsee Ran. Kallein ja skaalaltaan massiivisin elokuva, jonka Kurosawa urallaan loi. Se on vahvan melodramaattinen samurai-elokuva ja yksi kaikkien aikojen definitiivisistä epoksista. Yksi näistä megaluokan teoksista, joita elokuvafanit kaikkialla maailmalla edelleen ajattelevat, kun he kuulevat sanan epos. Elokuva perustuu William Shakespearein näytelmään Kuningas Lear, joka on klassinen tarina petoksesta ja ihmisen sisällä kytevästä hirviöstä sekä hirmutöistä, joihin ylpeys ja ahneus ihmisen ajavat. Tämä ei ole ensimmäinen kerta, kun Kurosawa adaptoi Shakespearein näytelmiä elokuviksi. Totta puhuen, koko hänen tyylinsä ja tapansa kertoa tarinaa nojaavat vahvasti Shakespeareen, mutta varsinaisia adaptaatioita hän on tehnyt kaksi ennen tätä. Vuoden 1957 Throne of Blood on vahva adaptaatio Macbeth-näytelmästä ja yhdistelee näitä länsimaalaisia juonielementtejä japanilaiseen kulttuuriin, korvaten näytelmän pitkät puheet vähintään samanveroisella visuaalisuudella, jonka kuvakerrontaa voidaan verrata renesanssiajan maalauksiin. Vuoden 1960 The Bad Sleep Well puolestaan yhdistää Shakespearein Hamletin klassisen kostotarinan sekä kuninkaallisen hovin salajuonittelun nykyajan yläluokan bisnesmaailmaan luoden tarinan, jossa kuninkaat korvataan miljonääreillä, lordit bisnesmiehillä sekä linnat yrityksillä. Jo kauan ennen Ranin valmistumista Kurosawa oli ilmoittanut, että tämä jäisi hänen viimeiseksi elokuvakseen, jota se ei kuitenkaan ollut, vaan hän teki vielä 3 elokuvaa tämän jälkeen. Klassinen patterni japanilaisissa mestariohjaajissa, sillä olen jo seonnut laskuissa siinä, montako kertaa esimerkiksi Hayao Miyazaki on ilmoittanut jäävänsä eläkkeelle uuden elokuvan valmistuttua, mutta on palannut hommiin vain parin vuoden kuluttua. Mutta siinä tämä voidaan nähdä Kurosawan joutsenlauluna, että tämä oli hänen viimeinen samurai-elokuvansa, joista hänet tunnetaan kaikista parhaiten. Ja sen kyllä huomaa, että tämä on elokuva, johon jokainen tuotannossa mukana ollut tahtoi panostaa ja todellakin tosissaan. Jätän elokuvan syntytarinan alkutaipaleista puhumisen myöhemmälle vaiheelle arvostelua, syistä, jotka selviävät teille pian, mutta sanotaan suoraan, että tämä oli Kurosawan filmografiasta mailien säteellä se pisimpään tuotannossa ollut elokuva. Tarkat tiedot tuotannon kestosta vaihtelevat lähteistä riippuen, mutta se asia on varmistettu, että Kurosawa aloitti elokuvan kehittelyn vähintään 10 vuotta ennen kuin se saatiin edes kuvatuksi. Hän kulutti lähes kaiken tämän ajan hioakseen sen yksityiskohtia ja kulmia täydellisyyttä hipovaan muotoon, ja samalla kun hän kulutti kyseisen vuosikymmenen luonnostelemalla elokuvan jokaisen otoksen maalauksiksi, erilaiset tuotantoyhtiöt alkoivat valmistamaan tätä eeposta varten tuhansia asusteita sekä rakentamaan massiivisia lavasteita. Luonnollisesti tässä kohtaa raha alkoi olemaan jo vaivana, ja samalla Kurosawalla alkoi tosissaan painamaan päälle stressituotannon koosta. Näin ollen hän päätti, että paras keino varmistaa japanilaisten studioiden siunaukset projektille oli ensin valmistaa toinen elokuva, joka olisi myös melko suuren skaalan projekti ja todistaisi, että tällainen riski finansseissa olisi sen arvoinen. No, asia ei ollut ihan niin yksinkertaista, ja studioporvareiden huuruisten lasien takaa täysteltiin vain Kurosawan ansioluetteloon, josta löytyi vain 2 elokuvaa viime vuosikymmeneltä, jonka vuoksi nämä pamput antoivat tälle budjetin, joka ei loppujen lopuksi riittänyt edes tämän pikkuprojektin valmistamiseen tarvittavalla skaalalla.
Tilanne näytti toivottomalta, mutta yllättäen apu saapui täysin odottamattomasta suunnasta. Kun länsimaihin kiiri sana, että Kurosawalla oli ongelmia elokuvansa budjetin kanssa, tälle omien sanojensa mukaan koko uransa velkaa olevat George Lucas sekä Francis Ford Coppola tarttuivat sillä sekunnilla luureihin ja ilmoittivat täyden tukensa Kurosawalle tässä projektissa, vetäen mukaansa myös 20th Century Fox-yhtiön. Ja ainoa ehto näiltä oli, että Kurosawa tekee elokuvansa kanssa juuri niin kuin itse näkee parhaaksi. Näin syntyi elokuva, jota Kurosawa myöhemmin kutsui Ranin kenraaliharjoituksiksi, eli Kagemusha. Nuo äsken mainitsemani triviapalat ovat usein ensimmäiset asiat, jotka ihmiset Kagemushasta kuulevat, ja koen sen hyvin harmillisena, sillä kyseessä on mestarillisen pätevä sekä mahtava elokuva, jota ei kuulu katsoa alaspäin, vain koska se oli Kurosawalle pelkkä sivuprojekti. Se voitti kultaisen palmun Cannesin elokuvajuhlilla, joka oli mukavan tienauksen lisäksi tarpeeksi vakuuttamaan studiot siitä, että Kurosawa osasi edelleen asiansa ja salli tämän vielä suuremman elokuvan valmistuksen. Näin syntyi Ran. Elokuva kertoo Hide Torasta, väkivaltaisen elämän eläneestä sotalordista muinaisessa Japanissa, joka istuu nyt yksin valtiana valtakunnassaan, jonka tämä rakensi miekalla ja jousella, vuodattamalla jokaisen vastaan tulevan esteen ja mutkan verta. Nyt, vanhana miehenä, hän yrittää tarjota jonkinlaisen hyvityksen väkivaltaisesta elämästään, ja päättää metsästysretken lopuksi luopua asemastaan, ja ilmoittaa jakavansa valtakuntansa kolmelle pojalleen, joiden Hide Tora toivoo ja uskoo hallitsevan yhdessä harmoniassa, koska veljeksinä nämä puhaltaisivat järjen mukaan yhteen hiileen. Kaksi vanhinta poikaa ottavat etiketin mukaisesti ja kauniilla sanoilla isänsä tarjouksen vastaan, mutta nuorin poika vain sylkäisee tarjouksen päälle ja varoittaa isänsä suorilla sanoilla, että tämä on hullu luottaessaan, että hänen poikansa tulisivat ikinä noudattamaan näitä isän toiveita. Kivenkovan ylpeä sekä raudanlujan jääräpäinen isä ottaa pojan sanat sekä loukkauksena että uhkauksena, jonka vuoksi hän päättää sillä sekunnilla karkoittaa nuorimman poikansa ja jakaakin valtakuntansa nyt vain kahden vanhimman pojan välillä. Ei kuitenkaan kestä kauaa ennen kuin asemastaan luopunut Hide Tora huomaa asioiden muuttuneen, eikä hänen nyt hallitsevilta pojiltaan heru tippaakaan kunnioitusta vanhaa isää kohtaan, vaan he alkavat nopeasti kohtelemaan häntä tavoilla, joita hänen ylpeyttä hehkuva arvokkuutensa ei suvaitse alkuunkaan. Vanha Hide Tora saakin huomata, mitä hänen nuorimman poikansa sanat tarkoittivat, kun veljekset vuorollaan kääntyvät häntä vastaan, ja pian hän kokee olevansa karkoitettu omasta perheestään ja päätyy lähes hylkiöksi tässä valtakunnassa, jonka hän itse loi. Kaikesta syntyy elokuvan edetessä yhtä konfliktia ja kaaosta, kun isä riitaantuu poikiensa kanssa, pojat riitaantuvat keskenään, poikien omissa perheissä syntyy keskeisiä riitoja, johtajat pettävät omia joukkojaan, omat joukot pettävät johtajiaan, joukkoja kuolee sadoittain sodissa, ihmisiä salamurhataan kaikkialla, ja toiset jättävät omansa kuolemaan. Lopulta kaikki muuttuu vain yhdeksi hulluuden sekasorroksi, jossa verenvuorotukselle ei näy loppua, eikä parempaa huomista enää näy horisontissa. Elokuvan nimi Ran tarkoittaa suoraan japanista käännettynä kaaosta. Ja tuossa on varmasti yksi elokuvan parhaiten tiivistävistä nimistä koskaan. Elokuva on katselukokemuksena erittäin synkkä ja kertoo ihmisistä, jotka teoillaan, julmuudellaan sekä itsekkyydellään kylvävät niitä pahuuden siemeniä, joista kasvaa hävitystä levittävä metsä.
perinteisen hyvän ja pahan taistelun sijaan elokuva kertoo yksinkertaisesti pistettynä tästä ihmisten pahuudesta, joka aiheuttaa kaiken kaaoksen. Meillä on Hidetora, joka epätoivoisista yrityksistään huolimatta on paha ihminen ja elänyt kuin hirviö. Tämän kaksi vanhinta poikaa, jotka pettävät silmän räpäyksessä perheensä oman etunsa vuoksi. Vanhemman pojan käärmemmäinen vaimo, neito Kaede, joka tuntuu elokuvassa melkein kaikkea kaaosta manipuloivalta keskipisteeltä, sekä joukkokenraaleja ja lakeijoja, jotka ovat valmiita tekemään vaikka maan petoksen, jos se tarkoittaa oman puolensa ja näin ollen oman uransa turvaamista. Samaan tapaan kuin miten useat suositut sarjat ovat viime vuosina kertoneet pahoista ihmisistä, joiden kilpailu aiheuttaa juonen raaat tapahtumat, niin myös tässä elokuvassa se sama pätee. Tuo ei silti tarkoita, että elokuva ei olisi ilman niitä hyviä ihmisiä, mutta nämä ovat siellä selvässä vähemmistössä ja saavat osakseen lähinnä halveksuntaa tältä maailmalta. Vahvinten tämä näkyy Hidetoran keskimmäisen pojan vaimossa, neito Suessa, joka on valinnut buddhalaisen tien ja pyrkii olemaan siellä moraalisen vaan valoisalla puolella. Neito Sue, ja nimenomaan tämän valitsema tie, merkitsee elokuvassa toivoa. Tämä harmoninen filosofia ja pyrkimys järkeilemällä muuttaa asioita parempaan esiintyy elokuvassa useissa paikoissa. Meillä on Hidetoran päätös jakaa valtakunta kolmen pojan välillä, joiden kuuluisi verisen kilpailun sijaan elää yhdessä ja kuljettaa sitä kautta valtakunta ja maailma kohti parempaa huomista. Huomatkaa, miten tässä kohtauksessa hän jopa ennen poikansa tapaamista tahtoo tavata Suen, jonka kiltit ja buddhalaiset tavat alkavat muistuttaa Hidetoran omia ajatuksiaan muutoksesta. Hidetoran nuorin poika, Saburo, on kolmesta pojasta ainoa, jonka ajatusmaailma on jollain asteella samalla linjalla isänsä kanssa, ja eroaa valtavasti kahdesta veljestään. Esimerkkinä tämä alkukohtaus, jossa perhe istuu yhdessä metsästysretken päätteeksi, ja kaksi vanhinta poikaa noudattavat tarkasti etikettiä, joka pistettä ja pilkkua myöten, kun taas Saburo kulkee ihan omaa rataansa, ja tapoja vastustaan jopa heittää pilkkaa isästään. Mutta vastapainona, kun Hidetora nukahtaa ja kaikkien pitäisi jättää johtaja rauhaan, Saburo päättää taas kerran olla noudattamatta tätä käskyä ja tekee isälleen sen sijaan varjon, joka estää tätä saamasta liikaa aurinkoa. Näemme, että hän röyhkeydestä huolimatta aidosti välittää isästään. Hän vastustaa tapoja, mutta tekee niin hyvällä tarkoituksella. Ja siitä tässä on kyse. Muutoksista ikuisiin tapoihin, joilla lopulta olisi hyvä tarkoitus. Mutta luonnollisesti se ei kanna hedelmää ikuisesti, sillä itsekkyys on aina se, mikä voittaa. Ja kaikki tämä kulminoituu elokuvan keskipisteessä, jossa Hidetora karkoitettuna ja hylättynä saaretaan hylätyssä linnakkeessa, johon tämän pojat hyökkäävät. Tässä kohtaa Hidetora, joka on elänyt elämänsä väkivaltaisuuden ja petturuuden kautta, saa itse kokea sen saman verenvuoratuksen, jonka hän on elämällään aiheuttanut muille, kun hän todistaa jokaisen hänelle vielä uskollisen palvelijan ja sotilaan kuolevan hänen edessään ja tämä saaretaan torniin, jossa hänen oletetaan tekevän harakiri, jolla Hidetoran häviö sinetöitäisiin. Kohtaus on täynnä hävitystä ja kaaosta, ja sen katselu tuntuu kuin vierailisit itse helvetissä. Koko linnake täyttyy verestä ja ruumiista, tuli leviää ympärinsä helvetin lieskojen tavoin, ja tästä syntyvä savu aiheuttaa ahdistavan estetiikan, jossa katsoja itsekin tuntuu tukahtuvan tähän kaaokseen. Taustalla soiva kappale Hell's Picture Scroll on yksi kaikkien aikojen traagisista elokuvasävellyksistä ja korostaa upeasti kaikkea tätä raakuutta.
se auttaa erittäin paljon, että kyseinen kappale on pitkään ainoa ääni, jonka kuulemme koko kohtauksen aikana. Kaiken tämän kohdistuessa Hidetoraan ja tämän ollessa kyvytön viemään omaa henkeään, hän vaipuu kaikesta kaaoksen, julmuuden ja hävityksen aiheuttamasta tuskasta hulluuden syövereihin, jolloin tämä järjetön kauheus tuntuu hänelle normaalilta. Tästä eteenpäin Hidetoran läsnäolo ruudulla tuntuu lähes aavemaiselta kaiulta, kun hän jatkuvasti vierailee muistokuvissaan ja harhoissaan, yrittäen paeta menneisyytensä syntejä ja virheitä. Kaikuteosteet näissä paniikin hetkissä ovat erityisen karmivia ja kummittelevat mun aivojeni perukoilla vahvasti, kun sen lähes tuntee, miten Hidetoraa vedetään alaspäin kohti helvettiä, josta hän pakeni hulluuteen. Hänen ainoana matkatoverinaan toimii tämä hänen hovinsa narri. Tämä on elementti, joka on lainattu suoraan kuningas Learista. Narri on ainoa, jolla on hovissa oikeus kritisoida johtajaa. Mutta nyt roolit tasoitetaan niin, että Hidetoran kärsimyksestä johtuva hulluus saa tämän kuulostamaan ihan narrilta. Näin hullussa maailmassa ainoastaan se klovnina toimiva narri on järkevä ja paikallaan. Ja tämä Hidetoran tuska ja hulluus on jotain, minkä vuoksi halusin välttää elokuvan synnyn avaamista aluksi, sillä tämä kohtaus vetää valtavia linkkejä Kurosawan omaan elämään. Kuten olette varmasti huomanneet näitä Kurosawa-arvostelujani katsoessanne, niin Akira Kurosawa oli erittäin analyyttisen pessimistinen ja maailman ongelmia vakavasti pohtiva ihminen. Tämä oli ymmärrettävää, sillä muun muassa hänen veljensä teki itsemurhan Akiran ollessa nuori, ja aikuiselämän alettua hän todisti toisen maailmansodan raakuuden. Nämä asiat jättivät isoja arpia mieheen, joita hänen useat elokuvansa heijastelivat. Tämä pessimismi kulminoitui kuuluisassa tapauksessa, jossa 70-luvulla Kurosawa ei juuri onnistunut enää saamaan töitä japanilaisilta elokuvayhtiöiltä, jotka kylmän laskelmoivasti eivät enää uskoneet hänen taitoihinsa, vaan etsivät uusia tulokkaita. Tällainen itselleen niin rakkaalta alalta hylätyksi tuleminen johti Kurosawan itsemurhayritykseen. Jotain, mistä selviämistä hän kutsui elämänsä vaikeimmaksi asiaksi. Ja tämä synnytti konseptin Ranista. Tämä yksi kohtaus oli jotain, minkä Kurosawa visioi jo kauan ennen kuin elokuvasta alkoi muovautumaan adaptaatio kuningas Learista. Sillä hän halusi kertoa maailmalle tarinan siitä, miten huipulla ollut mies ajetaan niin alas omiensa toimesta, että hän päätyy itsemurhayrityksen partaalle ja hulluuteen. Asiasta on myös dokumentoitua tietoa, että kun Kurosawalta kysyttiin Hidetoran hahmon synnystä, hän vastasi yksinkertaisesti, että minä olen Hidetora. Tämän tietäminen avaa koko elokuvalle aivan uuden tarinan, kun tajuaa, että koko elokuva toimii allegoriana näille tapahtumille ja sisältää tosielämän linkkejä ongelmiin, joita Kurosawa kohtasi myös oman elämänsä aikana. Mutta se loistava asia tässä on, että ne eivät tälläkään kertaa tungettele millään tavalla, vaan kaikki edelleen luistaa öljytyn koneen tehokkuudella eteenpäin, vaikka tietäisi näistä asioista mitenkään. Tämä on loistava elokuva. Katsoitpa sitä mistä perspektiivistä tahansa. Elokuvan toteutustyyli on yksi kaikkien aikojen silmää vangitsevimmista ikinä. Meinaan, että siis katsokaa tätä. Kurosawa on mies, jonka elokuvat tunnetaan niiden mustavalkoisesta estetiikasta. Hiljattain Ghost of Tsushima -pelin mustavalkotila nimettiin jopa hänen mukaansa, eli on selvää, että hänen nimensä ollaan hakattu kiveen
mustavalkoisuuden muodossa. Mutta se johtuu myös siitä, että hänellä kesti reilusti pidempään kuin muilla kollegoillaan, ennen kuin hän siirtyi värielokuviin. Ja tämä johtui siitä, että Kurosawa oli perfektannut visuaalisen tarinankerronnan mustavalkoisessa kuvassa. Ja hän tahtoi, että tämä sama taso visuaalisessa tarinankerronnassa säilyisi myös värimaailmaan, joten hän kulutti vuosia hioen teoriaansa värien tarinankerronnasta, ja kaiken lopputuloksena on, että hänen värielokuvansa tuntuvat siltä, että näet väriä vasta ensi kertaa elämäsi aikana. Ran ei näytä miltään toiselta elokuvalta, jonka olen nähnyt. Sen jokaisella elementillä, hahmolla ja joukolla on omat värinsä, jotka kaikki noudattavat sitä värien klassista tunnesymboliikkaa. Hidetora muuttuu elokuvan edetessä kaiken yläpuolella olevasta kullasta aavemaiseksi valkoiseksi, joka kantaa mukanaan punaista, kuin muistuttaen sitä veren tahrimaa elämää, jonka mies on elänyt. Kolmen pojan armeijoilla on kaikilla omat päävärinsä, jotka tekevät siitä helppoa erottaa joukot toisistaan, ja luo samalla upeita kuvia, joissa punaiseen pukeutuneet joukot juoksevat massassa, joka muistuttaa veren virtaamista. Katsokaa muutenkin, miten kirkasta ja mattamaista veri on tässä elokuvassa. Se ei näytä yhtään oikealta vereltä, mutta se ei haittaa, sillä sen käyttötyylistä tulee silti aina se raakuuden kuva, ja kaikki tämä sopii erinomaisesti elokuvan estetiikkaan. Tämä ei silti tarkoita, ettei näitä raakojakin värejä olisi elokuvassa kaunista katsella. Ihalkaa vaikka näitä auringonlaskuja, jotka ovat kuin punaisen ja keltaisen sulavaa tanssia. Elokuvassa muutosta merkkaavan Saburon väri on viisautta ja rauhaa merkitsevä sininen, joka on kuin alussa nähty rauhallinen taivas täynnä harmoniaa. Yleisesti ottaen, Kurosawan tavaramerkkinä toimiva taustan ja sään käyttäminen symbolisena tehokeinona on tässä elokuvassa sen potentiaalinsa absoluuttisessa huipussa. Tässä elokuvassa on useita otoksia, joista mulla ei ole mitään hajua, että miten ne ollaan tehty. Mun silmäni kertovat, että he ovat odottaneet, että pilvet ovat kertyneet peittämään juuri tietyn osan taivaasta, että tässä kohtaa pilvestä syntyvä varjo liikkuu juuri samalla nopeudella kuin tämä armeija, että auringonlasku on juuri sopivan selkeä, ja että jostain löytyy jänistä muistuttava pilvi tätä otosta varten. Mutta mä yksinkertaisesti en suostu uskomaan, että kellään olisi ollut kärsivällisyyttä tämän tekemiseen. Muistakaa, että tämä elokuva on tehty ilman CGI:tä. Asia, jota ei välttämättä huomaa ensimmäisillä katselukerroilla on, että koko ensimmäisen puoliskon ajan, kun kaos kertyy ja ongelmat kasvavat, niin taivas muuttuu jatkuvasti pilvisemmäksi. Tämä tarkoittaa, että kuvausryhmä on joutunut odottamaan, että pilvet kertyvät kuvauspaikan ylle jokaista otosta varten. Pienikin valon pilkahdus taivaalla toisella puoliskolla olisi pilannut koko otoksen. Kaikki tämä on myös kuvattu aivan yhtä mestarillisella ja tarinaa kertovalla kameratyöllä kuin jokainen muukin elokuva, josta olen puhunut tässä kuussa. Eli visuaalinen tarinankerronta on täydellistä. Asia, missä myös saattaa mennä hetki, että sen rekisteröi, on, että lähes koko elokuva on kuvattu pelkillä laajoilla kaukokuvilla, joka tarkoittaa, että kaikki on pitänyt saada purkkiin täydellisesti kerralla. Ottaen huomioon kaikki nämä vaikeuksia tuovat ongelmat sään ja taustan kanssa, tämä on elokuva, jonka valmistus on vaatinut massiivisen määrän kärsivällisyyttä. Yksi suosikkikohtauksistani elokuvassa on tämä, jossa Hidetora tapaa neito Suen linnan muureilla. Kohtauksessa on taustalla jylhäinen auringonlasku, antamassa mahtipontista tunnelmaa näiden kahden välisiin sanoihin. Kohtaus on elokuvasta harvoja hetkiä, jossa se raaka tunnelma on poissa ja tilalla on hetken kestävä harmonia, mutta
se ei kestä kauaa, kun keskimmäinen poika saapuu paikalle ja vetää sen kaaoksen taas peliin, samalla kun aurinko alkaa lopullisesti vaipua pimentoon. Nämä ovat niitä hetkiä, joiden visuaalinen ilme vetää kylmiä väreitä leffafanin selkäytimeen. Ja ai niin, mainitsinko, että Kurosawa oli lähes sokea kuvatessaan tätä elokuvaa? Tuon tiedostaminen ja sitten tajuaminen, että hän siitä huolimatta onnistui maalaamaan elokuvansa visuaalisesta ilmeestä tällaisen ihmeen, nostaa kunnioituksen elokuvaa ja Kurosawaa kohtaan vielä entistäkin korkeammalle. Elokuvan massiiviset taistelukohtaukset ovat ihan erilaisia siitä, mitä Kurosawa on aiemmin tehnyt, lukuun ottamatta Kagemushaa, jossa on nähtävillä paljon samoja elementtejä. Sen sijaan, että Seven Samurain tai Yojimbon tyylisesti taisteluissa keskityttäisiin yksilöihin ja heidän omiin ponnisteluihinsa näissä mittelöissä, niin tässä elokuvassa Kurosawa kuvaa sotaa ja taisteluita kaukaa ja nimenomaan kokonaiskuvana. Armeijat kuvataan täällä yhtenä joukkona, joista on mahdotonta tunnistaa yksilöitä, jotka kulkevat massana kohteisiinsa, kuin koko taistelu olisi vain suuri lautapeli, jossa pelinappulat ovat armeijoita, joita johtajat ja kenraalit komentavat sekä liikuttelevat tällä pelilaudalla. Tämä muistuttaa itseäni hyvin paljon Barry Lyndonista, jossa Kubrick kuvasi sotaa hyvin samankaltaisella tyylillä. Kuolemat näissä taisteluissa tapahtuvat aina suurissa joukoissa, ja siinä keskitytään nimenomaan siihen hävitykseen, jonka yhden johtajan päätös voi aiheuttaa. Tämä koko elokuvan ajan jatkuvana teemana toimiva muutos ja perinteistä poikkeaminen näkyy varsinkin siinä, miten ylivoimainen ja koko tilanteen muuttava ominaisuus tuliase on tässä perinteiseen tapaan käydyssä konfliktissa, ja miten perinteen sokea noudattaminen puhtaan järjen sijaan ajaa lopulta kaiken alas ja vaarantaa koko kansan. Näyttely elokuvassa on myös mahtavaa. Näissä pitkissä otoksissa näyttelijöiden täytyy vetää lähes teatterilliset suoritukset itsestään ulos, joka ei ollut todellakaan helppoa, kun ottaa huomioon, että kaikki tässä elokuvassa ollaan ohjattu suorituksiin, jotka muistuttavat jonkin verran japanilaista no-teatteria. Tällainen olisi helposti voinut epäonnistua elokuvassa, mutta huolellisen ja taidokkaan toteutuksen ansiosta se toimii. Varsinkin Tatsuya Nakadai vetää elokuvassa huikean roolisuorituksen Hidetorana. Hän on se kolmas suuri näyttelijä, joka näistä elokuvista nousi, eikä häviä juuri millään saralla Toshiro Mifunen tai Takashi Shiburan kaltaisille näyttelyn titaaneille. Hän esiintyi yhteensä 6 Kurosawan elokuvassa, mutta todellinen hohto tältä mieheltä on tullut muiden ohjaajien loistavista elokuvista, kuten Kihachi Okamoton The Sword of Doomista tai Masaki Kobayashin Harakirista, joka on muuten huikea mestariteos ja on ihan siellä Kurosawan parhaiden elokuvien tasolla. Oikeasti, jos te olette fani tällaisille elokuville ja te ette ole nähneet tätä, niin suosittelen ihan oikeasti pistämään tuumasta toimeen. Ei väliä, mistä suunnasta sitä katsoo, niin Ran on jälleen kerran yksi mestariteos Kurosawalta. Olipa kyse sen upeista visuaaleista, pistävän jykevästä tunnelmasta, mahtavasti koreografisoiduista taistelukohtauksista tai koukuttavista vuoropuheluista, niin tästä elokuvasta ei löydä mitään asioita, mistä voisin valittaa. Se ei ehkä ole Kurosawan viihdyttävin elokuva, ja ensimmäisellä katsomiskerralla saattaa kestää hetki, että pääsee sisälle tähän elokuvan tyydyttelevään tarinankerrontaan, mutta kun se tapahtuu, niin olet ihan liimattuna ruutuun, koko katselukokemuksen ajan ja loppua kohden tuntuu, kuin edessäsi olisi juuri käyty verinen sota. Toivoa ihmiskunnalle ei vain näy missään. Julkaisunsa aikaan elokuva oli odotetusti jälleen kriittinen menestys ja löytyi lähes jokaisen kriitikon listalta
vuoden 1985 parhaimmista elokuvista. Monet kriitikot kertoivat elokuvan olleen käsittämätön saavutus niin teknisesti kuin myös sillä, miten Kurosawa vielä vanhallakin iällään onnistui löytämään uudenlaisen ja nerokkaan keinon kertoa tarinaansa tavalla, joka tuntuu tuoreelta. Menestys lippuluukuilla ei kuitenkaan ollut odotettua tasoa näin massiiviselta tuotannolta, ja alkuperäisellä teatterikierroksellaan elokuva onnistui keräämään vain vähän päälle omansa takaisin. Ottaen huomioon, että kyseessä oli Japanin tuohon aikaan kallein elokuva, niin se oli silti aika paljon, mutta ei tarpeeksi, jotta studiot olisivat olleet täysin tyytyväisiä tähän Kurosawan Joutsen lauluun. Kurosawa itse puolestaan oli kuitenkin enemmän kuin tyytyväinen lopputulokseen, ja sanoi usein, että hän oli vihdoin sujut itsensä kanssa, kun sai tämän tehtyä. Elokuvan jälkimaine on ohjaajalle tavalliseen tapaan ollut myös erittäin positiivinen, ja se onkin esiintynyt useilla listoilla maailman parhaimmista elokuvista. Se ollaan usein nostettu maailman 100 parhaan elokuvan joukkoon, eikä lopuista teosta katsoessa voi kuin todeta, että ansaittua on, sillä tällainen mestariteos syntyy vain suuruudesta, ja vaikka olenkin antanut jokaiselle arvostelemalleni elokuvalle tässä Kurosawa-kuukaudessa täydet pisteet, niin en anna sen faktan, että mestari on tehnyt useita mestariteoksia tulla tielleni tässä päätöksessä. Ran ansaitsee muuta arvosanaksi hyvin ansaitun 10/10. Ja niin, tässä olikin sitten Kurosawa-kuukausi. Tämä on ollut itselleni tärkeä ja raskas projekti saada 5 videota valmistettua, jotka vieläpä ovat näin yksityiskohtaisia, mutta nyt koen, että kaikki ollaan hyvin saatu purkkiin, ja voin olla tyytyväinen. Voin myöskin myöntää sen, että se, että annoin jokaiselle elokuvalle tässä kuussa täydet pisteet, oli ihan tarkoituksellinen veto, sillä tämän kuukauden idea oli itselleni puhua muutamasta suosikkielokuvastani ikinä, mitä tämä ohjaaja on tehnyt, ja näin ollen täydet pisteet ovat aika oletettavia siinä tilanteessa. Se ei tarkoita, että kaikki Kurosawan elokuvat olisivat 10/10 mestariteoksia, mutta hänellä on niitä useita, ja halusin puhua nimenomaan niistä. Kyllä niitä enemmänkin vielä löytyy pari kappaletta, mutta tällä kertaa mentiin näillä. Heittäkääpä kommenteissa mielipiteitä tästä kuukaudesta, ja vaikka itse videostakin voi heittää muutamia mielipiteitä. Minä pistän nyt miekan tuppeen ja kumarran syvästi Kurosawan massiiviselle uralle ja suuntaan kohti uusia vesiä. Näkemiin ja kiitos katselusta.